Elikö vähän vauhilla? Ei uskaltanut tulla. Voi räämä. Moi toista. Ei. Voi toista. Se ei suostu menee sieltä. Noniin. Moi että. Kato, siellä on hirveästi tai hajuja nyt, kun kaikki koirat rupeaa tossa haistelee hirveästi. Siinä on selkeästi joku paikka. Varmaan. Kannattaa varmaan mennä se uusinta. Joo, kyllähän totte vauhdista minuksen.